menit sittenkin sinne? Alas eikä mene ylös. Häh? Emme alas eikä mene ylös. Se pitää vähän polauttaa. Siellä voi olla. Häh? Siellä voi olla. Miksi? Se on 100 kiloa painoa. Vähän liikaa. Ota. Tätä näin vai? No niin, onko siellä suoraan? Eikö toiseen suuntaan? Tonnehan se paikattaa. Tonne. Tätä piti nostaa ylös saatana. Niin. Tämän mukaan. No tällehän se katsotaan tonne suuntaan. Vielä pitää nostaa. No niin, aloita sitten. Ylös se alas. Pidä kiinni. Puutti kiinni. Ylös. Mitä vittu vielä? Sen mukaan. No, puoli senttiä. Se on tosi paljon alempana. Toikin alkaa näyttää paremmalta nyt. Onko se muuttunut itsestä? Onks tää tässä? Katsotaan nyt mitä se näyttää täältä. Ai saatana. Toi keula ihan suorassa. Kyllä sä saat siitä saisi nostaa vähän vielä. Nyt on näyttää tuossa suorassa. Niin se, kun se tää nostee, niin se suorinee tietenkin. No. Oho. Sitä saisi nostaa vielä. Vittu kun se painaa niin saatanasti. No minä voin nostaa, perkele. Mikä just näin nopeasti. Mutta toista ei saa ottaa irti missään nimessä. Missään nimessä, ei vittu lain nimessä niinkö. Älä kun tällä. Tässä on ollut avain sitä. Sehän tuli vittu melkein täydelliseksi. Nyt kun toihan muuttuu ihan oleellisesti. Nyt se näyttää, että se on suora. Alhaalla vai niin tämä näin vai? Tää on tässä alhaalla nyt. Se on aika hyvä. No tää on. Onhan toi Tää on ihan kuin vittu parin. keula on kyllä sentin jo korkeampi. Joo, mutta se on ihan sama. Nyt se on paljon paremman näköinen jo. Tää on pikkasen alhaalla tästä kanssa. Tää on nyt hyvä kun tää nousi. Tää oli niin notkolla. Onko se sit siinä? Oh.
Pitääkö nyt puuttua tuosta? Tämähän oli paljon löysemmällä mitä se on nyt, niin kuin näkee. Tuolla on toi tommonen rako. Et jos sitä vaan saa. No siinä. Valmista tuli. Ei vittu. Nyt se tipahti taas alaspäin. Sieltä tulee. Ei se meni jonkin kiven väliin. Meni. Mut onhan se, mitä se vatupassa näyttää? Hyvä, että on vinossa. Pahasti vinossa. Sen. No. Eipä tässä auta sitten. Kaikkia kastetaan. Jatkuuko tässä ole? Otetaan nyt sitä vähän. Saippua kivet. Saa vielä. Saisiko tosta hei ton kiven tohon johonkin, tiedätkö? Tämän näin. Ei se kyllä paljon auta. Ei sitä pitää vaan nostaa. Niin. Sai se silleen, että voisin nostaa. Mitäs lahjamaton tuomari nyt sanoo?